No niin, pajalla taas vähän harrastettu ja häntä irti ja osasta jo saatu vähän renkaitakin irti. Pari pyttyä taas lisää pois ja alkaa alakerta hienosti paljastumaan. Kaulat likaiset, mutta hyvän kuntoiset. Kaksi kun siitä vielä irrottelee ja kompuran päästä, niin saa nostaa kampiakselin pois. Vesipumppu tosiaan jo aikaisemmin irrotettuna ja syöttöpumppu oli kanssa jonkinmoinen jurtti, mutta onneksi oli petroolit vielä hyvin reissä. Todennäköisesti ei pahasti jumissa. Tällaista täällä. Kiertokanki saatiin oikastua. Nyt on hienosti suora.